Yksi ja käy. Tervetuloa THL:n koronanmallinnusryhmän webinaariin aiheena koronaepidemian skenaarioita keväälle ja alkukesälle. Meillä tänään on esittäjinä Anna Suomenrinne Nordvik, minä Simo-Pekka Vänskä ja Tuija Leino. Ja sisältönä tässä webinaarissa on ensinnäkin skenaarioiden laskennasta, tulkinnasta ja oletuksista, ja sitten sen jälkeen varsinaisesti nämä skenaariot. Ja kysymyksiä käydään sitten sen läpi. Voitte myös kirjoittaa tuonne keskustelupalstaan kysymyksiä, ja niihin vastaillaan tämän webinaarin aikana. Koodit tulevat sitten muutaman päivän kuluttua myös tuonne jakoon, samoin kuin tallenne tästä lähetyksestä. Ja nyt aluksi skenaarioita ja niiden laskentaa, tulkintaa ja oletuksia. Aloitetaan tällä laskentapuolella. Ihan yksityiskohtia ja tarkemmin pystyy katsomaan viime vuoden vastaavista webinaareista. Tartuntojen leviämisen mallintamiseen olemme käyttäneet tämmöistä SEIR-mallia. Kerrataan siis tämä kirjaimet SEIR tulee englanninkielisistä nimityksistä eri tiloille. S altis, E tarttunut, eli tartunnan saanut, mutta ei vielä tartuttava. I on tartuttava ja R on sitten immuuni, removed tälle taudille. Ja kunakin päivänä meillä on väestö jaettu ensinnäkin ikäryhmiin, 10 vuoden ikäryhmiin, ja väestö on sitten jakautunut näihin S, E ja I ja R tiloihin ikäryhmäkohtaisesti. Tässä kuviossa sitä demonstroidaan sillä lailla, että jos katsotaan vaikka 20-29-vuotiaita, niin siellä on siis osa jonakin tiettynä päivänä alttiita, sitten on E ja I tilassa nämä tartunnan saaneet, ja sitten on R-tilassa ne, joilta infektio on jo ohi. Tässä sen verran huomautan, että nämä tilat eivät ole mittakaavassa ihan visuaalisuussyistä, jotta näitä värejä tässä kuitenkin näkyisi, mutta perusidea tästä tulee selväksi. No sitten kunakin päivänä yksilön tila voi vaihtua ikäkohtaisesti, ja ensinnäkin alttiit voivat saada tartunnan, riippuen siitä, paljonko tietyn ikäinen altis voi olla kontaktissa eri-ikäisiin tartuttajiin. Ja tämä on tämä niin sanottu kontaktistruktuuri malleissa nimeltään, joka kuvastaa eri ikäryhmien värisiä kontakteja. Rokottaminen mallissa on toteutettu tartunnan saamista alentavasti, tästä tulee myöhemmin tarkemmin. No, muita muutoksia ovat sitten nämä, että E ja I ja R-tilat muuttuvat, mikä tulee oikeastaan suoraan siitä, että tartunta kehittyy koronavirustaudin ominaisuuksien mukaisesti. Ensinnäkin tartunnan saamisesta kestää jonkin aikaa, että se tartunta muuttuu tartuttavaksi, ja sitten jossakin kohtaa tämä tartuttavuus päättyy niin, että I-tilasta siirrytään R-tilaan. Ja mallin laskenta tarkoittaa käytännössä sitä, että katsotaan päivittäin, että simuloidaan, miten tämä väestön SEIR-tilat kehittyvät päivästä toiseen. No, sitten tämä tartuntamalli vielä linkitetään todellisuuteen näiden tartunnan seurausten kautta. Eli kun meillä on tartunta, niin tartunta voi tietyissä tapauksissa tulla tapaukseksi, eli havaituksi tartunnaksi. Toisaalta vakava tartunta voi johtaa henkilön sairaalahoitoon. Näistä on sitten tietoa meillä, mitä Suomessa tapahtuu, niin että meillä on päivittäistä tietoa näistä tapauksista. Ja tässä kuviossa nämä punaiset pisteet olisivat tätä tapausten päivittäistä kehittymistä Suomessa. Ja sitten tässä alemmassa kuvassa olisi sitten erikoissairaanhoidon tapauksiaan kehittymistä ja malli, mikä sitten säädetään niin, että se sopii näihin toteutuneisiin tapauksiin, on tämä haaleammalla värillä oleva punainen käyrästö tapauksille ja sinisellä näille sairaanhoidoille. Myös muuta aineistoa tehohoidoista, kuolemista ja vasta-ainetestauksesta on vastaavalla tavalla käytettävissä. No sitten tästä skenaarioiden tulkinnasta.
Ensinnäkin tartuttavuusluku R, joka itse asiassa huomautan, että se nyt on eri kuin tässä Seirmalin R, sattumalta nyt vain sama kirjain, on tunnusluku, jota nyt tämän epidemian aikana on laajasti seurattu. Ja siis tartuttavuusluku R tai R0, välillä käytetään sitäkin nimitystä, on jatkotartuntojen keskimääräinen lukumäärä per tartuttaja, kun koko väestö on alttiina. Koska tartunnat riippuvat kontakteista, myös tämä tartuttavuusluku riippuu suuresti väestön kontakteista. Myös viruksen ominaisuuksista, että kuinka tarttuva tämä virus sitten loppujen lopuksi on. No sitten tässä kohtaa ehkä syytä hieman painottaa myös tämmöistä kuin tehollinen tartuttavuusluku. Eli tartuttavuusluku ja tehollinen tartuttavuusluku ovat hieman eri asioita. Tartuttavuusluku on tässä kuviossa oikealla sinisellä. Katsotaan sitä kohta tarkemmin, mutta se on tämä äsken mainittu, mikä liittyy riippuväestön kontakteista, viruksen ominaisuuksista. Mahdollisesti tartuttavuuslukuun vaikuttaa myös sesonkivaikutukset. Ja tähän tartuttavuuslukuun R pyritään sitten vaikuttamaan esimerkiksi näillä rajoitustoimilla, jotka sitten pyrkii vähentämään näitä kontakteja. No sitten tämä tehollinen R riippuu lisäksi alttiiden määrästä väestössä, joka tarkoittaa sitä, että kun joku tartuttaa, jos kohtaakin tämä kontakti, mikä on, onkin suojassa, niin silloinhan tämä henkilö ei sitten kuitenkaan suurella todennäköisyydellä saa sitä tartuntaa, jolloin siihen vaikuttaa tähän teholliseen R:ään se, että kuinka paljon on tartuntoja jo aikaisemmin ollut ja suojassa aikaisemmin sairastetun tartunnan vuoksi ja myös rokotetuista. No, eli siis tähän teholliseen tartuttavuuslukuun pyritään vaikuttamaan rokotuksilla. Tässä oikeanpuoleisessa kuvassa siis tämä sininen oli tartuttavuusluku ja keltainen tehollinen tartuttavuusluku ja on piirretty, että miten se on tässä ajan myötä kehittynyt. Aikaisemmin tartuttavuusluvut sekä tämä tehollinen että tavallinen olivat lähellä toisiaan, koska väestössä kuitenkin tartunnan kokeneiden osuus on ollut melko alhainen. Sitten kun sekä tietysti tartunnatkin ovat jonkun verran vielä lisääntyneet, mutta erityisesti rokottaminen on lisääntynyt, niin nämä tartuttavuusluvut erkaantuvat toisistaan ja niin, että tämä tehollinen tartuttavuusluku alenee sitten rokottamisen myötä. Jos katsotaan hieman tarkemmin tätä historiaa, miten tähän nykyiseen tilanteeseen on tultu, meillä siis epidemia kasvoi itse asiassa syksyn ajan tasolla, R-tasolla 1.2-1.3 tasoilla käytännössä koko syksyn ajan niin, että heinäkuun näistä muutamista päivittäisistä tapauksista, tämä kuva muuten on HUS-alueesta, muutamista päivittäisistä tapauksista pikkuhiljaa noustiin niin, että oltiin jopa muutamassa sadassa tapauksessa per päivä ja kasvu oli melko tasaista. Samalla tavalla myös sitten hieman pienemmillä absoluuttisilla luvuilla täällä sairaanhoitojen puolella. Nämä ovat siis uusia sairaalaan joutuneita tapauksia. Sitten joulukuun, marraskuun puolivälin paikkeilla tapahtui käänne alaspäin rajoitustoimien lisäämisen myötä, eli tapausmäärät lähtivät laskuun ja R:n puolella se näkyy sitten, että R laski ykkösen alapuolelle. No sitten kuitenkin vuodenvaihteen tienoilta alkaen ilmeisestikin muunnoksen yleistymisen myötä tämä R-luku uudelleen lähti kasvuun niin, että se tavoitti saman tason kuin millä oltiin syksyn tasolla aikaisemmin, vaikka kontaktit olivat kuitenkin alhaisemmat kuin syksyllä. Sitten tämän johdosta päädyttiin maaliskuussa melko korkealle tasolle, mistä sitten kuitenkin tapahtui käänne alaspäin tuolla maaliskuun vähän ennen puoliväliä. Ja se näkyy sitten R:ssä sillä tavalla, että se putosi melko jyrkästi tänne alapuolelle ykkösen. Tässä aivan viime aikoina. Vähän voidaan tässä spekuloida, että tämä R, mikä maaliskuussa siis oli, tai helmikuun aikana ja maaliskuun alussa oli, se ei ollut itse asiassa mitenkään poikkeuksellisen korkea, jos vertaa syksyn lukuihin, ihan samaa tasoa, mitä siellä oltiin useampi kuukausi. Ja mitä sitten, jos tällaisella tasolla olisi R:n suuruusluokka, tartuttavuusluku jatkanut,
niin näemme täältä näin, että jos tämä sama trendi olisi maaliskuusta jatkanut eteenpäin, niin tilanne olisi kyllä hyvin nopeasti päässyt melko lailla heikoksi. Saamme siis olla kiitollisia, että nämä tartuntatapausten määrät ovat näinkin hyvin lähteneet laskuun. No, entäs sitten jatko tästä eteenpäin? Eli nyt sitten näistä skenaarioista keväälle ja alkukesälle. Ja nyt aivan ensiksi tähän nytten siitä, että mitä nyt itse asiassa tämmöinen skenaario nyt sitten tarkoittaa. Eli niin kuin tuossa jo aikaisemmin kerroin, niin tämä malli, mitä käytämme, niin se sovitetaan siihen epidemian nykyiseen tilaan saakka. Eli niin, että nämä aineistodatat ja sitten mallin tuotos tässä määrät. Ihan aina, jos tätä ihan lopputilannetta katsotaan, niin siellä on nämä tiedot rekistereihin tulevat pienellä viiveellä, niin silloin siellä yleensä on sitä, että se malli on hieman korkeammalla kuin tämä toteutuneet lukemat. Ihan tässä aina tämän viimeisiä päiviä, kun katsotaan ennen tätä laskennan toteuttamista. Sitten sen jälkeen, kun tämä malli on sovitettu siihen nykytilanteeseen, niin valitaan ne skenaarion parametrit, joita halutaan tutkia. Ja nyt tässä tapauksessa, mikä nyt tässä on esimerkkikuvana piirretty, on halutaan tutkia tämmöistä, että mitä jos toukokuun tuossa alkupuolella puolivälin paikkeilla kontaktit lisääntyisivät vahvasti siitä, miltä tämä nykytrendi näyttäisi. Että mitä sitten tapahtuu? Ja se olisi meidän kysymys, että mitenkä sitten tapauksille ja sairaanhoidon määrille tapahtuisi, jos tämmöinen kontaktien lisääntyminen tapahtuisi. No silloin sen jälkeen me lasketaan sitten käyttäen tätä mallia ja niitä estimoituja mallin parametreja, eli niitä syöttöarvoja sillä tavalla, että mitä sitten tapahtuisi. No me näemme, että jos tämmöinen kontaktien lisääntyminen tapahtuisi toukokuussa tällä tavalla, niin tässä skenaariossa tulisi tämmöinen jonkinnäköinen lisääntyminen näihin tapauksiin. Mitä sitten monesti tästä sitten seuraa, että lehdistöstä saisi lukea, että THL ennustaa kontaktien nousevan toukokuun 10. päivä näin rajusti. Tästähän ei ollut kysymys, että me olisimme ennustaneet, että nämä kontaktit nousevat, vaan haluttiin tarkastella sitä, että mitä sitten, jos kontaktit nousisivat tuolla tavalla toukokuun 10. päivä. Eli nyt tähän, että mikä on skenaario ja ennusteen ero, olen sitä koittanut tässä hieman demonstroida piirtämällä itse asiassa kaikki tai hyvin monet näistä meidän skenaarioista, mitä tänään tullaan esittämään, samaan kuvaan. Tämän kaltainen kuvio vastaisi aika lailla ennustetta, jos näitä skenaarioita vielä painotettaisiin sillä tavalla, että mitkä näistä ovat niin kuin todennäköisempiä tai yleisempiä, erilaisia mahdollisia lähtöarvoja. No, näemme sitten heti, että tämmöisellä ennusteella siinä on erittäin suuri haarukka. Jos katsomme esimerkiksi tässä kesäkuun alkua tai juhannuksen tienoilla, voimme siis olla suunnilleen nollassa tai useassa tuhannessa tapauksessa päivittäin. Tämmöisessä, mistä tämä epävarmuus tulee, että esimerkiksi näitä kontaktien muutoksia ei voi tietää etukäteen. No, minkä takia siis lasketaan skenaarioita? Äsken näyttämäni tapainen ennuste ei välttämättä ole kovin informatiivinen päätöksenteon kannalta, koska se ei kerro muuttujista, joihin voidaan yrittää vaikuttaa. Sen sijaan skenaarion avulla voi tutkia, miten eri vaihtoiset tilanteet eroavat toisistaan, minkälaisia asioilla voidaan vaikuttaa positiivisesti kehitykseen tai mitkä asiat eivät niinkään vaikuta siihen. Myös voidaan tarkastella erilaisien tuntemattomien tekijöiden merkitystä. No sitten tähän nyt esitettävien skenaarioiden oletuksia. Ensinnäkin nämä skenaariot on laskettu 8-9. huhtikuuta, eli noin viikko sitten, käyttäen 7. huhtikuuta aineistoja, ja tarkastelussa näissä skenaarioissa on HUS-alue. Semmoinen seikka vielä, että tässä epidemian tilan havaitsemisessa on aina luonnollinen viive. Jos meillä kuitenkin nämä kontaktit ovat jollain lailla se yhdessä viruksen kanssa, se tämmöinen
muutosvoima tässä epidemiassa, ja sitten koitetaan näitä kontakteja tällä R-luvulla seurata seurata sen tilannetta, niin minkälainen tämä viive tässä luonnollisesti toteutuu. Eli jos meillä tapahtuu kontakteissa muutoksia, niin sitten jossain kohtaa sen seurauksena tartunnoissa tapahtuu silloin muutoksia. No, tartunnan saaneet henkilöt sitten, heillä on viivettä siihen, että he saavat oireita muutamia päiviä, ja kun oireita tulee, niin sitten henkilöt miettivät, että onko tämä oire nyt sellainen, että voisiko se viitata koronaan, ja menevät mahdollisesti testiin. Joidenkin kohdalla oire voi olla niin paha tietysti, että joutuu sitten suoraan sairaalahoitoon. Ja testaamisen jälkeenkin voi vielä joutua sairaalahoitoon. No, kun testissä on käyty, niin sitten odotetaan se tulos, ja tulos rekisteröidään, ja sitten tämä rekisteröity tulos siirtyy jossakin vaiheessa THL:n käyttöön päivittäin kertyviksi aineistoiksi, joista sitten yritetään tätä signaalia tunnistaa, että tämä minkälainen muutos siellä kontakteissa mahdollisesti olisi tapahtunut. Me olemme analysoineet tätä viivettä sillä tavalla, että tässä punaisilla palkeilla on aina, että sillä viikolla, kun on raportoitu tämä tartuttavuusluku, on tämä punaiset, niin olemme laskeneet jälkikäteen sitten, että kun meillä on tällä hetkellä käytettävissä oleva aineisto, niin miltä se tartuttavuusluvun estimaatti nyt näyttäisi. Eli nyt kun me katsotaan näitä viimeisimpiä tartuttavuuslukuja, niin ne ovat suunnilleen samat tällä hetkellä kuin mitä me tiedämme luonnollisesti, mutta kun me katsomme menneitä tartuttavuuslukuja, huomaamme, että siellä on semmoinen parin kolmen viikon viive, että se tartuttavuusluku, mikä esimerkiksi tuossa 15. päivän maaliskuuta paikkeilla havaitaan, kuvastaa parin viikon takaista tartuttavuuslukua nimenomaan sen takia, että siellä on se viive tästä havaitsemisesta. Eli tietämys nykytulasta saadaan vasta viiveellä. Tähän liittyen meillä on nyt näitä erilaisia olosuhdeskenaarioita, mitä tässä tarkastellaan myös. Ensinnäkin on tämä kausivaihtelu, mikä joko sitä ei ole tai sitä on. Sitten 25% tasolla on valittu tässä. Ja kausivaihtelusta Tuija kertoo kohta lisää. Tämä on toteutettu mallissa niin, että kevätpäivän tasauksen ja syyspäivän tasauksen välille on asetettu tämmöinen kosinin muotoinen kuoppa niin, että se pudottaa tartuttavuuskerrointa noin 25% juhannuksen paikkeille. Ja se on tietysti hyvä huomata, että nyt kun meillä R on siinä ykkösen paikkeilla, niin silloin tämmöinen kausivaihtelu tulee näkyviin tässä tartuttavuusluvun muutoksissa. Jos R olisi nelosen paikkailla, niin 25% pudotusta pudottaisi sen nelosen kolmoseen, jolloin edelleenkin R olisi reilusti yli ykkösen, eikä semmoista vaihtelua olisi niin helppo havaita. No, sitten on tähän lähtötilanteeseen liittyviä skenaarioita. On tämä nykyinen estimaatti, mikä on hieman säädetty sitten tästä ihan mitatusta estimaatista. Ja sitten on toinen estimaatti, ottaen huomioon sitten, siis tämä oli nyt viime viikolla tosiaan tehty, eli mitä jos sitten se havaittu 0,9 estimaatti olisikin ollut hieman alakanttiin, esimerkiksi pääsiäisen jälkeen töihin palaamisen johdosta. Ja sitten on virusmuunnoksista. Ei tässä kohtaa ole nyt erikseen laitettu skenaarioita, vaan sen voi ajatella, että se virusmuunnoksesta mahdollisesti vielä tuleva nousu sisältyy tähän lähtötilanne 2 hieman epäsuotuisampaan alkutilanneskenaarioon. Rokottaminen on toteutettu niin, että varovaisia arvioita näistä lukumääräistä niin, että 30 000 per viikko huhtikuun ajan siitä 8. päivästä eteenpäin olisi uudet rokotetut per viikko, ja sitten toukokuun puolivälin jälkeen 100 000 per viikko olisi uusia rokotettuja heijastellen näitä tulevia kasvavia annostoimituksia. Rokotuksen suoja tulisi 21 päivän viiveellä rokottamisesta, ja rokoteteho on asetettu niin, että se on tartuntoja vastaan 80%. Kattavuutena käytetään 100%. Nämä itse asiassa lukemat vastaavat silloin myös ovat ekvivalentteja sen kanssa, että me olisi
suunnilleen 90% rokotuskattavuus ja 90% rokotusteho, koska 0,9 kertaa 0,9 olisi 0,81. Ja tästä kohtaa jatkaa Tuija näiden eri taustatekijöiden kertomisella ja sitten sen jälkeen Anna kertoo skenaarioista. Ole hyvä, Tuija. Joo, kiitos ja hyvää perjantai-aamupäivää kaikille. Nämä on nyt uusia asioita. Meillä aikaisemmissa skenaariossa ei ole ollut tätä vuoden aikaisvaihtelua, mistä tässä nyt käytetään aina välillä myös termiä sesonkin vaikutus ja sitten rokottamisen vaikutusta myös ei aikaisemmin ollut, niin sen takia kerron tässä hiukan niiden tausta tavallaan siitä aineistosta, mitä me ollaan hiukan käytetty siinä taustalla. Seuraava dia, kiitos. No, onko tällaista vuoden aikaisvaihtelua? Voidaanko ajatella, että tällä tulee kesällä joku helpompi aika? No, kokeellisissa tutkimuksissa juuri tämä virus on ollut herkkä lämpötilan nousulle, ilman kosteudelle ja UV-valon määrälle. Tutkimuksia on tehty todella paljon ja osassa on ollut varmasti herkempi ja osassa ei niinkään herkkä ja niin edelleen, mutta joka tapauksessa tämmöiset virukset yleisesti on herkkiä. Muut ympäristötekijöille herkät ylähengitystievirukset noudattaa vuoden aikaisvaihtelua ja pohjoisella pallonpuoliskolla ne ovat yleisempiä talvella. Ja esimerkkinä tämmöisestä on tietenkin influenssavirus, että joka vuosi me hyvin tarkkaan yritetään selvittää, että milloin ne influenssatapaukset lähtee tällä esiintymään. Eli viruksilla on hyvin vahva vuoden aikaisvaihtelu. Auringonvalon on esitetty vaikuttavan myös siihen ihmisen immunipuolustukseen. On D-vitamiinista paljon tutkimusta ja osa veikkaa, että osa vaikutuksista tulisi melatoniinin välityksellä. Kuiva ilma ehkä heikentää limakalvoja, ensilinjan puolustusta talvisin meillä lämmitetyissä oloissa esimerkiksi. Että tavallaan nämä voisivat olla semmoisia ihmisestä johtuvia tekijöitä. Nämä kaksi ensimmäistä on tavallaan viruksesta ja sitten tämä olisi ihmisestä. Ihmisen immunipuolustuksesta tämä kohta 3 ja sitten kohta 4. Että yleisesti tämmöinen vuoden aikaisvaihtelu, sen merkitys kasvaa napoja kohden mentäessä. Esimerkiksi influenssa esiintyy päivän tasa-ajalueella ympäri vuoden, että lähimpänä napoja yleisesti tämmöiset sesonkiefektit on nähtävissä. Ja sitten osa tästä, miksi tätä sesonkivaihtelua on viruksilla, niin osa varmasti selittyy ihmisten käyttäytymisellä. Ei pelkästään se, että ihmisen immunipuolustus muuttuisi, vaan ihmisten käyttäytyminen muuttuu. Ja se muuttuu eniten juuri täällä lähellä napoja. Ja vahva sesonkivaihtelu, se, että me nähdään se, niin kuin Timo-Pekka äsken sanoi, niin se on todennäköisempää esimerkiksi silloin, kun väestössä alkaa olla merkittävästi immuuneja. Eli ei ole tämmöinen pandemiatilanne, vaan virukset kiertää tavallaan endemisinä. Niin silloin olisi sitten sairastaneista niin kuin yleisessä tilanteessa tai nyt tällä hetkellä rokotuksen saamisesta johtuvaa väestön immuniteettia, niin joka tapauksessa se varmasti vaikuttaa. Silloin kun alttiita on paljon ja virus on pandemia, uusi virus niin kuin viime kesänä, niin silloin on varmasti ollut vähemmän todennäköistä, että olisi ollut tätä sesonkivaikutusta nähtävissä. Et silloin kun se viruksen kiertoa muutenkin tavallaan heikennetään, niin myös tämä sesonkivaihtelu voisi tulla paremmin näkymään. Ja kuten Simo-Pekka äsken sanoi, silloin kun ollaan R:n tuntumassa, niin pienikin lasku R:ssä alkaa näkyä sitten tapausten vähenemisenä. Ja rajoituksellakin voi olla siinä merkitystä, että rajoitukset heikentää se viruksen kiertomahdollisuutta, niin silloin se sesonkivaikutus tulee paremmin näkyviin. Ja seuraava dia, kiitos. No, tässä on sitten tässä on kolme tyypillistä koronavirusta, jotka kiertää meidän keskuudessa. Niillä on hyvin vahva vuoden aikaisvaihtelu. Tämä on skotlantilaista aineistoa, jossa on siis katsottu osuuksia siitä, että kun ihminen tulee hengitystievirus tai hengitystieoireiden kanssa, että joku infektio, joku flunssa, köhä siellä on, ja sitten on katsottu, että mitä sieltä löytyy, niin tässä on niin kuin osuuksia, että kuinka sieltä sitten näitä koronaviruksia on löytynyt. Että kaikilla kolmella on selvä vuoden aikaisvaihtelu. Seuraava dia. No, tämä on taas sitten tämmöinen mallinnustyö, jossa on katsottu pohjoisen pallonpuoliskon ja eteläisen pallonpuoliskon maita. On otettu aikasarjoja niistä ja esimerkiksi eteläisen pallonpuoliskon maita tässä on Argentiina, Etelä-Afrikka, Peru, Chile ja Brasilia. Ja sitten nämä yksittäiset viivat tässä kuvaa näitä maita ja niiden kaikkien epidemiat on tehty niin kuin 0-1, tavallaan normalisoitu, että niitä pystytään vertaamaan. Ja sitten pohjoisen pallonpuoliskon maita tässä on muun muassa
USA, Venäjä, Ranska ja Iso-Britannia. Ja sitten on aikasarjasta tosiaan katsottu sitä mahdollista vuodenaikaisvaihtelua, ja sen jälkeen on tämmöistä samantyyppistä SEIR-mallia sitten pyöritetty ja on simuloitu. Ja tässä tämä punainen kuvaisi tosiaan pohjoisen pallonpuoliskon aluetta, että havaittuja tapauksia oli tässä kesäaikana vähemmän, kun otetaan nämä kaikki maat nyt tässä huomioon. Ja ajatellaan, että tämän simuloinnin mukaan noin 40-60% tapauksista voisi liittyä tavallaan myös tähän sesonkivaikutukseen. Tässä kuvassa on tosiaan havaitut tapaukset tästä artikkelista, johon tuossa pääsee sitten ottaa tämän linkin tästä, niin voi katsoa tätä artikkelia itse. Tämä on vain esimerkkinä tästä. Ja seuraavassa diassa on sitten kuolemat vähän samalla lailla. Ja siinäkin tuo punainen käyrä nyt kuvaa pohjoisen pallonpuoliskon aluetta, että silloin Keski-Euroopassa esimerkiksi, jossa kesä on hiukan vähän myöhemmin kuin täällä, niin se vähenemä on hiukan myöhemmin. Ja kuolemissa on aina sitä viidettä, että tähän tautiin kuollaan tartunnasta. Ehtii mennä ainakin se pari-kolme viikkoa, että tähän tautiin yleisesti kuollaan. Ja tosiaan seuraava vielä. Tämä oli tästä vuodenaikaisvaihtelusta, mutta me ei tietenkään olla varmoja, että onko tällaista, tulisiko se näkyviin. Ja sen takia näitä skenaarioita esitetään sen kanssa ja ilman. Ja kuten Simo Pekka sanoi, niin me ollaan laitettu se tuollaisen sinikäyrän muotoisen kohtalaisen hiljasta tässä alussa, ja sitten, että se ei ole niin kuin leikkauspinta ympyrästä, jossa se menee niin kuin nopeammin alas, vaan siinä on tuollainen hidas alku, ja sitten se tulee päälle. Ja kun se vaikuttaa R:ään, niin se näkyy sitä tapauksissa ja kuolemissa ja kaikissa myöhemmin. No sitten rokotteiden tehoestimaatit mallissa, ne on tosiaan tuollainen kliininen teho 80%, ja se tarkoittaa, että rokotettu, kun ei hän saa infektiota, niin hän ei joudu sinne I-tilaan, eikä tartuta eteenpäin, eikä saa myöskään vakavaa tautia, se on toteutettu näin. Ja jos rokotettu päätyy sinne I-tilaan, eli se 20%, kun tuo kliininen teho on 80%, niin silloin hän tartuttaa tässä mallissa ihan yhtä paljon kuin muutkin. Eli hän olisi yhtä tartuttava kuin rokottamaton, jos hän sinne I-tilaan päätyy. Rokotetehoa tutkitaan siis yleisesti oireista tautia vastaan, tai voidaan tutkia sairaalahoitoa vastaan, mutta sitten on paljon harvinaisempaa, että tutkitaan tätä PCR-positiivisuutta vastaan, että oli sitten oireita tai ei. Ja useissa tutkimuksissa se rokoteteho tätä PCR-positiivisuutta vastaan on alempi kuin 80%, nyt on kyllä jo tutkimuksia, joissa se on tuo 80%, mutta se, että herkällä PCR-tutkimuksella rokotetun nielusta löydetään virusta, ei kuitenkaan tarkoita, että hän olisi tartuttava välttämättä, ja usein voidaan mallintaa myös niin, että rokotettu, jos hän saa taudin, niin hänen tartuttavuutensa ei ole yhtä korkea kuin rokottamattoman. Eli tällä selityksellä tarkoitan tässä, että tuo kliininen teho 80%, niin me ollaan sitä paljon mietitty, ja me ollaan siihen päädytty, että se olisi tavallaan konservatiivinen tarpeeksi, että ei liikaa odoteta rokotteelta, mutta että se on meidän paras arvaus siitä, mikä sen rokotteen teho voisi olla. Ja tässä seuraavassa diassa on sitten vaan olen ottanut kuvan tällaisesta Excel-taulukosta vähän vaan malliksi, että millä tavalla tätä rokotetehoa on haettu. Niin tässä on kolme osaa, on kliininen teho, niin kuin tavallaan oireista tapausta vastaan, sitten on teho sairaalahoitoa vastaan, ja siellä alimpana on teho tätä PCR-positiivisuutta vastaan. Ja sitten siinä on adenovirusvektorit, on nämä kolmas ja neljäs kolumni, ja siinä on viite, ja sitten on näitä RNA-rokotteita on sitten siinä lopuksi. Eli tässä vaan kuvataan, että näitä tehoestimaatteja saadaan erilaisia, ja se riippuu hyvin paljon siitä, minkälainen se asetelma on, että onko se tehotutkimus, joka on niin kuin optimioloissa, vai onko se tällainen väestössä sen jälkeen, kun rokotetta käytetään. Esimerkiksi meillä nyt on sitä käytetty sillä tavalla, että paljon rokotetut ovat olleet hyvin vanhoja tai hyvin sairaita periaatteessa, niin silloin se tehoestimaatti monesti on vähän alhaisempi. Että nämä alimmat rivit kuvaa, että se 72, 46, 75 ja 85 on esimerkiksi tämän RNA-rokotteen näitä tehoja PCR-positiivisuutta vastaan. Mutta tosiaan tämä dia on tehty 23. tätä aineistoa, kuvaa tätä aineistoa vähän, niin tätä on nyt jo paljon enemmän. Ja siinä oli oikeastaan tämä mun osuuteni. Ja laittakaa tosiaan kysymyksiä, jos haluatte näistä lisää kysyä, niin me vastataan. Joo. Kiitos. Mä jatkan tästä. Paidan nämä kalvot itselleni, niin pystyn niitä esittelemään. No niin, joo. Tervetuloa vaan munkin puolesta tänne meidän webinaariin. Ja mä esittelen tässä nyt näitä meidän skenaariolaskennan tuloksia. Ja
Aluksi nyt esittelen näitä skenaarioita, joissa ajateltiin, että jos jatketaan eteenpäin kuten nyt, eli tämä nykyinen kontaktien taso pysyisi nyt tuonne heinäkuun loppuun asti samana kuin se tällä hetkellä on. Eli aluksi esittelen nyt tämmöisen skenaarion, missä oli tämä Simo-Pekan kertoma tämä meidän estimoitu lähtötason R0 ja on tässä mukana nyt tämä sesonkiefekti myös. Eli jos katsotaan, että ollaan nyt menossa suunnilleen tässä kohtaa ja tässä näkyy nyt tämä sesonkiefekti ihan selkeästi tämmöisenä kuoppana tässä. Ja tässä näkyy myös tämä Simo-Pekan esittämä tehollinen tartuttavuusluku ja sen ero tähän R0-tartuttavuuslukuun. Ja tämä rokottaminen aiheuttaa nyt tämän erkaantumisen, tartuttavuusluvun ja tehollisen tartuttavuusluvun erkaantumisen toisistaan. Ja tässä näkyy myös se rokottamisen nopeutuminen toukokuussa, että se näkyy jyrkentyvänä tehollisen R-laskuna tässä. Ja miten tämä sitten näkyy näissä tapausmäärissä? Huomataan, että tämä tehollinen tarttuvuusluku on pysyvästi alle ykkösen ja itse asiassa myös tuo tarttuvuusluku. Ja se näkyy sitten näissä tapauksissa ihan semmoisena, että se lasku jatkuu nyt tästä tänne ihan loppuun asti ja heinäkuun aikana päästään melkeinpä ihan nollille. Ja ihan muistutuksena tästä kuvasta nyt nämä pallurat täällä ovat tätä havaittua dataa. Ja nämä punaiset käyrät tässä on sitten se mallin antama tulos, eli tässä toteutuneeseen epidemiaan asti tämä malli ja data vastaavat toisiaan, ja sitten tämä skenaariolaskenta on tämä tulevaisuuden osuus tästä mallin ulostulosta. Ja tässä nyt nämä havaitut tapaukset ja sitten vastaavasti tartuntojen aleneminen periytyy sairaalahoitojen alenemiseksi, eli nämä on sitten nämä siniset kuvat tässä. Että näitä kuvia tulee nyt tosi paljon näitä erilaisista skenaarioista. Mä käyn nämä läpi nyt hieman tarkemmin. Tässä nyt samalla tavalla uusia sairaanhoitotapauksia per päivä, nämä pallurat ja sitten mallin antama odotusarvo ja nämä epävarmuudet sitten tässä. Tai nämä luottamusvälit sitten tässä sinisellä ja vaaleamman sinisellä. Ja samalla tavalla tehohoidossa tämä tartuntojen aleneminen näkyy myös tehohoitojen alenemisena. Ja tämähän näyttää todella hyvältä, jos tämä toteutuu, mutta täytyy muistaa, että tässä nyt on oletettu, että nykyinen kontaktitaso pysyy ihan tämän tarkastelukauden loppuun asti, eli melko rajoitetusti nyt kontakteja tässä skenaariossa kuitenkin. No, entä sitten, jos tämä meidän käsitys nykytilasta oli hieman liian optimistinen, ja tämä oli just se Simo-Pekan esittelemä viive tässä nykyisen tilan havaitsemisessa, eli mitä jos tässä on kuitenkin tapahtunut jo semmoinen muutos, että kontaktit ovat menneet hieman ylöspäin tai jostain syystä tartuttavuusluku mennyt ylöspäin. Ja tässä näkyy, että se on se lähtötason R0 olisi 1.05. Ja itse asiassa tässä ei käy tuon ykkösen yläpuolella nimenomaan tämän sesonkiefektin takia. Ja tosiaan kun mä sanon sesonkiefektiin, mä tarkoitan tämän Tuijan esittelemää kausivaihtelua. Tässä on vähän eri termiä, mä nyt käyn tästä sesonkiefektitermiä. Mutta samalla tavalla tässä skenaariossa, vaikka lähtötaso oli hieman korkeampi, niin tartuttavuusluku ja myös tehollinen, tai erityisesti tehollinen tartuttavuusluku pysyy alle ykkösen, ja tämä lasku jatkuu tässä, vaikka aluksi sitten hieman hitaammin kuin edellisessä skenaariossa, että tulee tämmöinen pieni viive tässä. Ja samalla tavalla sairaanhoidossa ja tehossa tai tehohoidossa näkyy tämä lasku. Ja sitten tarkastellaan tilannetta, jossa nykykontaktit pysyvät, mutta emme saa tuolta sesonkiefektiltä nyt apua tässä epidemian hallitsemisessa. Eli se näkyy tässä nyt se kontaktien pysyminen nyt selkeämmin. Eli tässä näkyy, että maaliskuun alkupuolen jälkeen tämä tartuttavuusluku ei sitten enää muutu ollenkaan. Tehollinen tartuttavuusluku sitten muuttuu näiden rokotusten myötä, ja tässä näkyy vielä selkeämmin se, että saadaan sitten enemmän niitä
tai rokottaminen sitten nopeutuu tuossa toukokuun aikana ja sitten se lasku sitten jyrkentyy tässä. Ja tosiaan tässäkin tapauksessa, tässä suotuisammassa lähtötilanteessa tämä tartuttavuusluku pysyy alle ykkösen ja lasku jatkuu tapauksissa myöskin. Ja sitten tässä heikommassa lähtötason skenaariossa, niin tämä sininen käyrä, tämä tartuttavuusluku menee yli ykkösen jo, mutta tehollinen tarttuvuusluku pysyy alle ykkösen ja sitä kautta tämä tapauksissa lasku jatkuu tässäkin, vaikka hieman näkyvämmin, hitaammin tässä tilanteessa nyt. Mutta edelleen laskua on joka skenaariossa. Ja tässä samat skenaariot sitten on sairaanhoidon ja tehohoidon kannalta ja ihan selkeästi tässäkin sitten alaspäin mennään. Eli ihan lyhyt yhteenveto tästä ensimmäisestä skenaariosta, että jos jatketaan nykyisellä kontaktien tasolla, maaliskuun puolessa välissä alkanut tapausmäärän lasku jatkuu ja siitä seurataan sitten sairaalakuormituksen lasku jatkuu tuonne koko tarkastelujakson loppuun asti. Ja näin käy nyt riippumatta lähtötason tartuttavuusluvusta ja myöskin siitä, että onko meillä sitä kausivaihtelua tai ei. Okei. No, sitten katsotaan sitä, entä jos lievennetään nyt näitä rajoituksia. Eli tarkoittaa sitä, että palattaisiin suuremman kontaktitason tai otettaisiin nyt taso, jossa on neljäsosa enemmän kontakteja. Ja ensimmäinen kysymys on, että okei, kun tarkastellaan näitä tätä nousevan kontaktitason skenaariota, niin tuleeko meille sitten uusi aalto? Ja jos tämmöinen uusi aalto sitten tulee, niin miten me saadaan tämä taltutettua? Ja toinen kysymys on sitten, että missä ajankohdassa me tehdään tämä lisäys näihin kontakteihin ja miten se lisäyksen ajankohta vaikuttaa sitten näihin tapauksiin ja sairaalahoitoihin. Eli ensinnäkin tässä esittelen nyt skenaarioita, missä paluu 25% korkeammalle kontaktitasolle tapahtuu 19. huhtikuuta, eli jo ensi maanantaina. Ja tässä nyt ensin on tässä ensimmäisessä sarakkeessa tämä alempi lähtötaso, ja sitten on tämä korkeamman lähtötason skenaariot, ja sitten ylimmällä rivillä on ilman sesonkiefektiä, ja sitten on sesonkiefektillä. Eli tässä matalamman lähtötason skenaariossa nyt nähdään, että tämä tarttuvuusluku pysyy, tehollinen tarttuvuusluku pysyy joka tapauksessa alle ykkösen. Ja tosiaan tämä kontaktien lisäys näkyy nyt tässä tämmöisenä pomppauksena. Eli tässä kohtaa sitten lisätään 25% kontakteja. Ja sama näkyy sitten täällä tässä korkeamman lähtötason tilanteessa. Ja tässä nyt nähdään, että tehollinen R käy nyt yli ykkösen, myöskin tässä, kun on sesonkiefektiä, se käy tässä ihan ykkösen pinnalla. Eli miten nämä sitten näkyy näissä tapausmäärissä? Eli nyt nähdään, että nämä eroavat toisistaan jo aika paljon. Ja jos katsotaan ensiksi tätä suotuisampaa lähtötilannetta, niin plus 25% lisäys kontakteissa ei juuri näy, jos saadaan tuosta sesonkiefektistä apua. Eli lasku jatkuu kuitenkin, vaikka lisättäisiin jo maanantaista noin 25% kontakteja. Ja samaten tässä, jos ei ole sesonkiefektiä, niin laskusuunta kuitenkin jatkuu tässä loppujen lopuksi. Mutta nähdään tässä epäsuotuisemmassa lähtötilanteessa niin pieni ykkösen ylitys yhden kuukauden ajan tehollisessa tartuttavuusluvussa aiheuttaa suuren tartunta-aallon. Ja tässä voisi tehdä semmoisen huomion nyt, että kun tämä lisäys tapahtuu nyt tässä, kun meillä on kuitenkin aika paljon näitä tartuntoja tällä hetkellä, tai korkealla tasolla, niin sitten nähdään tämä eksponentiaalisen kasvun voima aika
voimakkaasti tässä, että olisi ihan eri tilanne, jos tämä lisäys tulisi vaikka tässä tilanteessa, että ei, se ei samalla tavalla tai ei yhtä nopeasti pääsisi räjähtämään, kun tartuntoja olisi paljon vähemmän, mutta nyt kun ollaan näin korkealla tasolla, niin sitten tämä pienikin ylitys aiheuttaa tämmöisen kunnon aallon tässä. Ja sitten jos se käytöin siinä ykkösen pinnalla se tehollinen tartuttavuusluku, niin saadaan tämmöinen pieni kasvu alku ja sitten lähdetään alaspäin. Ja tässä nyt näkyy, että pieneltä näyttänyt ero tehollisissa tarttuvuusluvuissa näkyy suurena erona tartunnoissa. Eli ollaan niin sanotusti veitsen terällä. Mutta sitten jos tarkastellaan näitä sairaalahoitoja näissä tapauksissa, näissä eri skenaarioissa, niin ero ei olekaan enää yhtä suuri. Eli tartuntojen nousu ei täysimääräisesti periydy sairaalatapauksiksi, koska vanhempien ikäryhmien ja riskiryhmien rokotukset ovat edistyneet. Tämähän on erittäin hyvä uutinen, eli jos katsotaan nyt ensiksi tätä skenaariota, jossa ei ollut sesonkiefektiä ja oli hieman korkeampi lähtötaso, niin jos katsotaan näissä tapauksissa, niin tämä korkein piikki täällä on melkein jopa lähentelee jo kaksinkertaista tasoa tähän edelliseen piikkiin verrattuna. Mutta kun tarkastellaan näitä sairaalahoitoja, niin se ei enää ole suhteessa yhtä iso se nousu. Eli tämä piikki täällä on paljon lähempänä tätä edellistä piikkiä. Eli tämä on erittäin hyvä uutinen. Okei, no nämä kaikki skenaariot oli kun tehdään toi lisäys maanantaina. Ja tosiaan nyt katsotaan edelleenkin tätä skenaariota, missä tuli tämmöinen reilusti tämmöinen uusi aalto. Ja miten tämä mahdollinen uusi aalto saataisiin sitten talttumaan. Joo, eli tämä skenaario tässä. No. Eli jos me tässä jos tehdään se 25% lisäys kontakteihin, havaitaan tämmöinen, että nämä tapausmäärät lähtikin tämmöiseen jyrkkään nousuun ja todetaan, että tämmöinen huono asia halutaan pysäyttää tämä nousu, niin laitetaan sitten tässä ylimmällä rivillä näkyy 3 viikon lisärajoitukset ja alemmalla rivillä näkyy 6 viikon lisärajoitukset. Ja tässä skenaariossa nyt, kun puhutaan lisärajoituksissa, tarkoitetaan sitä, että palataan tälle nykytasolle kontakteissa. Eli tässä on tapahtunut tämä 25% lisäys kontakteihin. Ja huomataan, että nousua tuli, palataan sitten tälle edelliselle tasolle kontakteissa 3 viikoksi. Ja huomataan, että jo 3 viikolla saadaan pysäytettyä tämä raju nousu. Ja 6 viikon lisärajoituksella saadaan tuo nousu muutettua ihan kunnon laskuksi tässä. Eli jos rajoituksia lievennetään pian, niin että kontaktit nousevat 25%, on vaikea tällä hetkellä ennustaa, mitä käy. Eli nähtiin, että lasku voi jatkua joko viiveellä tai saman tien, tai sitten voi tulla ihan uusi aalto. Ja tämä riippuu nyt vahvasti nykytilanteesta, johon liittyy näitä epävarmuustekijöitä, kuten miten rokotukset edistyy ja tuleeko meille sesonkiefektiä ja kuinka vahvana sitten tulee. Ja hyvä uutinen on kuitenkin se, että uusi aalto loppukevästä ei rokotusten ansiosta näy yhtä vahvasti sairaaloissa kuin aiemmat aallot. Ja toinen hyvä uutinen on, että uusi aalto saadaan taltutettua palaamalla nykytasolle kontakteissa näissä skenaarioissa. No, tarkastellaan nyt sitten ajankohtaa, milloin tämä kontaktien lisäys tapahtuu. Eli ensiksi tarkastellaan tätä hieman optimistisempaa arviota tästä nykytason R:stä. Ja tässä on ilman sesonkiefektiä ja sesonkiefektin kanssa. Ja tämän ensimmäisen sarakkeen skenaariot ovat nyt noin samat, eli lisäys tapahtuu 19. huhtikuuta. Sitten tarkastellaan, että jos lisäys tulee 10. toukokuuta tai sitten 31. toukokuuta. Ja tässä nähdään, että mitä myöhemmin tämä nousu kontakteissa tapahtuu, sitä matalampana tartuntapiikki toteutuu. Eli jos katsotaan tästä, niin tässä tuli tämmöinen lievä nousu tässä. Ja sitten tämä piikki tai tämä
hidastuminen tai laskun hidastuminen tulee tässä myöhemmin. Se on matalammalla tasolla ja sitten kun mennään tänne, niin se ei melkeinpä edes näy täällä. Ja sitten sesonkiefektin kanssa nämä näyttävät vielä paremmilta. Ja sitten jos tämä lähtötaso olikin tämä korkeampi, eli R0 olisi 1.05, niin nämä samat skenaariot ilman sesonkiefektiä ja sesonkiefektin kanssa näistä kontaktien nousujen ajankohdista, niin tässä nähdään, että ilman sesonkiefektiä niin tämä toinen aalto tulee, jos lähdetään liian aikaisin näitä kontakteja lisäämään, mutta sitten tässä toukokuun lopulla se on melko pieni ja jää matalammiksi kuin tämä edellinen tartuntapiikki. Mutta sitten jos meillä on tämä sesonkiefekti päällä, niin jo 10. toukokuuta ei enää oikeastaan tule mitään kunnon nousua, että laskusuunta jatkuu aika vahvasti näissä skenaarioissa. Eli jos rajoituksia lievennetään 19. huhtikuuta, riippuu vahvasti nykytilanteesta, mitä käy. Mutta jos kontaktien lisäys tulee 10. toukokuuta, se ei aiheuta tapausmäärin nousua, jos sesonkiefekti on läsnä. Ja sitten kontaktien lisäys toukokuun lopulla ei enää aiheuta tapausmäärin suurta nousua, riippumatta nykytilanteesta. Ja tässä huomioon, että näissä skenaarioissa, että ei ole mikään yleinen fakta, että jos lisätään kontakteja toukokuun lopussa, siitä ei, tapausmäärin ei voi tulla nousua, vaan näissä skenaarioissa ei sitä nähty kuitenkaan. Okei, eli kun nähtiin aika monessa kontaktien lisäämisen skenaariossa kuitenkin aika hyvä tilanne, että lasku jatkuu, niin ajateltiin testata, että mitä jos lisätään näitä kontakteja sitten vielä enemmän. Että jos kokeiltiin tämmöistä, että jos lisätään jopa 80% kontakteja, eli tarkoittaa sitä, että palataan tuonne marraskuun tasolle ja jälleen kerran tarkasteltiin tuota ajankohtaa, että missä ajankohdassa sitten tehdään tämä lisäys ja miten se vaikuttaa näihin tapausmääriin ja sairaalahoitotapauksiin. No, ensin tämä alemman lähtötason skenaario taas, missä lähtötason R0 oli 0.9. Ja tässä nähdään, että jopa tältä matalammalta tasolta päädytään ihan hurjaan nousuun, jos nyt maanantaina lisätään 80% noihin kontakteihin. Eli tämä näyttää erittäin huonolta, myöskin tässä, jos saadaan sesonkiefektiä. Ja samaten tässä 10. toukokuuta kontaktien lisäys, niin tulee vahva aalto, jos sesonkiefektiä ei ole. Mutta jos tämä on, niin sitä aaltoa ei enää oikeastaan tule. Saadaan pieni nousu tässä, mutta se ei enää ole niin vahva, että lähenneltäisiin näitä edellisen piikin arvoja tässä. Ja sitten, jos tämä lisäys tulisi toukokuun lopulla, niin itse asiassa jopa ilman sesonkiefektiä tämä seuraava aalto jää sen verran pieneksi, että ei päästä tänne edellisen piikin tasolle. Että, ja sesonkiefektin kanssa sitä ei oikeastaan edes näy, kun ollaan päästy jo niin matalalle tasolle näissä tartunnoissa. Eli aikaisessa vaiheessa suuri kontaktien lisäys ei onnistune, mutta myöhemmin ehkä mahdollinen. Samaten näissä sairaalatapauksissa nyt jälleen kerran tämä nousu on maltillisempaa täällä vahvan nousun skenaarioissa näiden rokotusten ansiosta. Ja erityisesti sitten täällä, kun tapausmäärät sitten, tai jos tapausmäärät nousevat täällä loppupuolella, niin nämä sairaalamäärät nousevat vielä vähemmän nimenomaan rokotusten ansiosta. Eli joo. Sitten katsotaan näitä samoja skenaarioita, mutta sillä huonommalla lähtötasolla. Jos lähtötason R0 olikin hieman korkeampi kuin tällä hetkellä arvioitiin. No, tässä nyt odotettavasti käy aika huonosti, jos liian aikaisin lähdetään vahvasti lisäämään kontakteja. Ja tämä saattaa näyttää todella hurjalta kasvulta, tämmöinen niin kuin räjähdys tässä ihan 6000 päivittäiseen tapaukseen.
Mutta täytyy muistaa, että tällaistakin on Euroopassa nähty, että ei oikein voida tuudittautua siihen, että kun nämä niin kuin muutokset on olleet tässä melko tai suhteellisen hitaita, niin että ei tämmöistä räjähdystä ei voisi käydä. Että näin voi kuitenkin käydä. Mutta tässä on ehkä huomattavaa se, että jos tämä sesonkiefekti on läsnä, niin jopa 80% lisäys kontakteihin tästä huonommassakin lähtötilanteesta ei johda enää suureen aaltoon, jos se tehdään tässä tarpeeksi, tai josta ei tehdä liian aikaisin tätä kontaktien lisäystä. Mutta toisaalta myöskin, että jos tämä sesonkiefekti jää tulematta, niin sitten tämä toinen aalto on kuitenkin mahdollinen täällä myöhemminkin. Mutta kun katsotaan näitä sairaanhoitotapauksia, niin tämä vahvaltakin näyttävä kasvu täällä toukokuun lopun lisäyksellä, niin ei enää näytä näissä sairaalatapauksissa yhtä dramaattiselta. Ja sitten jos ollaan tässä näistä skenaarioista parhaimmassa, niin sairaalahoidossa tulee tämmöinen hyvin pieni, tuskin havaittavissa oleva muutos. Eli tämä oli jo suurella kontaktien lisäyksellä on, ja huonommalla lähtötasolla, niin päästiin jo näinkin hyvään tilanteeseen tässä toukokuun lopulla. No, yhteenvetona näistä suuremman kontaktilisäysten skenaarioista, että liian aikaisessa vaiheessa iso kontaktien lisäys aiheuttaa ison aallon. Mutta jo 10. toukokuuta 80% lisäys ei aiheuta enää uutta aaltoa suotuisissa skenaarioissa. Ja sesonkiefektin skenaariossa 80% lisäys kontakteihin toukokuun viimeinen päivä ei välttämättä aiheuta suurta muutosta edes korkeammalla lähtötasolla. Tämä on ihan hyvä uutinen. Eli että ihan lopuksi yhteenvetona näistä HUS-alueen skenaarioista keväälle ja alkukesälle. Ja tosiaan ehkä unohdin mainita tässä, mutta nämä skenaariot on tosiaan pelkästään HUS-alueelle tehty nyt. Eli ensinnäkin nykyisen laskutrendin jatkuminen on tavoiteltavaa, koska epidemian korkean tason vuoksi tilanne on herkkä kontaktien muutoksille. Ja matalammalla tasolla muutosten seuraukset ovat sitten lievempiä. Ja rokotuskattavuuden nousu tulee helpottamaan laskutrendin säilyttämistä ja ehkä mahdollisesti myös tämä sesonkivaikutus tai kausivaihtelu. Ja tärkeänä huomiona tässä myös, että tässä ei nyt ole mallinnettu ollenkaan, mitä heinäkuun jälkeen käy. Eli uusia myöhempiä aaltoja ei voi sulkea pois. Eli tässä ei nyt ole mietitty syksyä ollenkaan, vaan pelkästään tätä kevättä ja alkukesää. Mutta hyvänä uutisena kuitenkin, että yhteiskunnan asteittainen, mutta merkittävänkin avaamisen edellytykset loppukevästä tai alkukesästä paranevat, mitä paremmin maltti säilyy nyt. Eli toimet kannattaa ehkä kuitenkin tässä sopeuttaa tähän kehittyvään tilanteeseen ja seurata, mitä tässä nyt tapahtuu, mutta ihan todella hyviäkin skenaarioita tässä nyt nähtiin. Ja kiitoksia tästä munkin puolesta ja nyt voitaisiin ehkä tänne kysymyksiä, jos niitä on. Kiitoksia. Näitä kysymyksiä tänne palstalle on melko paljon tullut. Olemme niihin Tuijan kanssa tuossa vastanneet. Haluatko Tuija nostaa jonkin aiheen sieltä esiin tässä nytten? No, yritän tässä katsoa, että mitä me tänne, me ollaan aika monia tosiaan vastattu, mutta tässä on ainakin yksi sellainen uusi kysymys, että mikä on R0 tällä hetkellä? Mitä Simo-Pekka ja Anna sanoisitte tällaiseen? No niin, täytyy oikein tarkistaa. Se eilen raportoitiin. Muistatko Anna ulkoa sen, mikä se oli eilen? Se taisi olla 0,75-0,95, eli se on nyt hyvin todennäköisesti nyt alle sen ykkösen, ja tämä on nimenomaan se tehollinen tartuttavuusluku nyt. Ja se on nähty myös näissä tapausmäärien laskussa, että alle ykkösen ollaan tällä hetkellä.
Tässä oli yksi hyvä kysymys, oli tämä niin kuin liittyen näihin HUS-alueiden tilanteisiin, missä lähtötaso on huomattavan korkea moneen muuhun alueeseen verrattuna. Tarkoittaako, että paremman epidemiatilanteen alueilla vastaavaa riskiä uuteen tartuntaan ei ole enää vastaavalla tavalla olemassa? Lyhyesti, siis jos alueilla on paljon alhaisempi lähtötaso, niin silloin vaikka suhteellisesti lähtisi epidemia kasvamaan niin kuin suhteellisesti samanlaisella vauhdilla, niin silloin absoluuttinen kasvu jää toki pienemmäksi, jos lähdetään hyvin alhaiselta tasolta, joten siinä mielessä vastaus tuohon kysymykseen on kyllä. Sitten täällä on tällainen kysymys, että onko mallinnettu tilanne, että jossa Brasilia-variantti nostaa R-lukua jopa 50-100% nykyisestä? Mä en ole ihan varma itse, että onko tämä Brasilian variantti nyt näin paljon, tai voisiko se olla? Kyllä se ehkä nyt on juurikin sen, että se voisi olla toisen kertaluokan tarttuvampi, mutta meillä tässä tosiaan on jo tämä brittivariantti otettu huomioon. Mutta Simo-Pekka, haluaisit sen sanoa tähän jotakin? No, meillä ei ole nyt tehty tähän liittyvää niin kuin suoraa mallinnusta. Sitä voidaan toki tulevaisuudessa tehdä, mikäli sitten Brasilian variantti rupeaa näyttämään merkittävältä tekijältä Suomessa. Sitten on kysymys, millainen rajoitusten höllentäminen voi johtaa 25% laskuun kontakteissa, mutta tässä tämä varmaan tarkoittaa, että millainen rajoitusten höllentäminen voi johtaa 25% nousuun kontakteissa, niin me nyt ei olla sen asiantuntijoita, mutta haluatteko te jotakin sanoa, että mitä se nyt tarkoittaisi tietysti niin kuin neljännestä lisää? No, se käytännössä voisi ajatella, että paluu suunnilleen helmikuun tilanteeseen olisi semmoista suuruusluokkaa. Ottamatta nyt kantaa, että mikä yksittäinen toimenpide sitten mahdollisesti se olisi, mutta näin niin kuin toteutuneen R-luvun laskun kannalta, kun katsotaan tätä kysymystä. No, sitten täällä on tämmöinen kysymys, että esityksessä puhutaan kontaktien lisäämisestä. Onko skenaarioissa huomioitu mitään suojautumistoimenpiteitä, esimerkiksi kasvomaskien käyttöä, joka toteutuu nyt kattavasti? Semmoista tässä ei ole, että tässä nyt erityisesti katsottaisiin jotakin tiettyä kontaktia, vaan niin kuin tässä tarkastellaan sitä, että mikäli kokonaisuutena kontaktien määrät muuttuisivat jollakin tietyllä tasolla. Tässä ei ole lähdetty niin kuin spekuloimaan sillä, että mikä kontakti tai mikä toimenpide nyt sitten minkäkin prosenttiluvun verran sitä yksinään tekisi. Siellä oli muuten aika hyvä kysymys tämmöisestä monimuuttuja-analyysistakin, missä kysyttiin siitä, että prosessiteollisuudessa käytetään paljon monimuuttuja-analyysiä, että käytetäänkö tämmöistä koronadatan analyysissä, missä sitten olisi tämmöinen monimuuttuja-analyysi siten, että olisi kaikenlaisia näitä erilaisia rajoitustoimia ja sitten tarkasteltaisiin näiden vaikutusta yhdessä. Ja olen tämmöisen tutkimuksen kyllä nähnyt, mutta nyt en ulkoa muista sitä, että mistä se löytyy. Tämä on ihan, muistatko Tuija, ja onko teillä tullut siellä tutkimuskatsauksissa vasta? Juuri tällaisia, missä olisi käytetty monia. Mä sanoisin, että kyllä niissä yleensä, siis niitä on joo, on sellaisia, että on yhteisiä, että on laitettu esimerkiksi etäisyys, onko metri vai 2 metriä tämä suositeltu turvaväli, sitten samaan aikaan, että entäs maski sitten, että jos täällä turvavälillä poistetaan juurikin niitä isoja pisaroita, että eikö niitä samoja pisaroita poista sitten se maskikin, ja että maskilla, noita aerosoleja ja tämmöisillä kangasmaskeilla, niitä ei saada kyllä pois, mutta näitä isompia pärskeitä tietenkin saadaan pois, ja sitten taisi olla jotain kolmansiakin sitten samaan aikaan, ja sitten on, mutta nämä on enemmänkin sellaisia tutkimuksia, että niin tästä ehkä että R:ää nyt niin on arvioitu, vaan on arvioitu sitten juurikin sitä, että paljonko se poistaa tartuntariskiä, että jos toisessa ryhmässä käytetään näitä kaikkia, toisessa ei, niin sitten toisella vaikka 5% se tartuntojen riski ja toisella 15, ja no sitten siitä voitaisiin saada, että okei, että laitetaan R:ää sitten joku vähenemään. Kyllä tällaisia on, niin se on aina paljon ongelmia, ja sitten on myös sellaisia katsauksia, missä on yritetty monien eri ihmisten tutkimuksia yhdistää, mutta esimerkiksi maskiasia on hankala silleenkin, että maskeja on erilaisia ja maskin käyttäjiä on erilaisia,
Ja sitten käyttävätkö maskia juuri ne ihmiset, joilla enemmän on niitä riskejä, tartuntariskejä sitten, vai käyttävätkö niitä sitten ne ihmiset, jotka oikeasti omassa autossaan yksin ajelevat maskinaamalla, että sinne ei tietysti mitään sillä suojata. Että tämmöiset isot, ne vaikuttaa varmasti tosi paljon näissä. No niin, kiitos. Itse asiassa meillä ihan näillä sekunneilla tämä aika loppuu, niin kiitetään kaikkia osallistujia ja jatketaan sitten toisella kerralla. Simo-Pekka, voin sanoa yhden asian. Täällä oli tämmöinen kysymys, että eiköhän tässä esityksessä ole jo hyvin perusteltu se, että tartuntojen painaminen lähenne nolla, eli tukahduttaminen pitää laittaa tavoitteeksi ja käyttää kausivaihtelua siinä nyt hyväksi, niin tähän mä kyllä sanoisin, että tällaista näistä skenaarioista ei tavallaan nyt suoranaisesti kyllä löydy, ja se ei ole tässä se oppi, että tukahduttaminen aina vaatii tietenkin sitten rajoituksia, rajoitusten lisäämistä ja lisäämistä, että semmoista tässä me ei olla kyllä tutkittu eikä olla sillä tavalla. Tähän niin kuin tämä oppi nyt ei tässä kohtaa vie. Mä sanoisin semmoisen päätössanon. No niin, kiitoksia. Hei hei. Kiitos, hei. Kiitos, hei.